Tässä videossa käymme läpi paikkojärjestelmän 369, joka helpottaa huomattavasti tarkkuuttasi paikkopelissä. Ratamatematiikan perustiedot kävimme läpi linjakeilavideon aluksi, ja nämä tiedot ovat perustana paikkojärjestelmän oppimiseksi. Ensimmäisenä tehtävänä on etsiä niin sanottu nollarima, eli nyt minä annan Samille tehtäväksi etsiä lähtöpaikan riman, josta hän osuu paikkopallolla suoraan kolmosmerkin kautta keskelle ykköskeilaa. Eli pallo menee rimalta 15 ja osuu ykköskeilassa keskelle eli rimalle 20. Ensimmäisenä kannattaa lähteä keskeltä rataa eli rimalta 20 hakemaan, niin tällöin saadaan suurin piirtein pallon keskipisteen linja menemään kolmosmerkin päältä. Tästä kokeilusta näimme, että Sami kyllä osui kolmosmerkkiin, mutta pallo meni ykköskeilan oikealta puolelta, eli nyt seuraavaksi Sami lähtee siirtymään lähtöpaikassa oikealle. Kokeillaanpas vaikka rimalta 18 seuraavaksi. Nyt oltiin jo lähempänä, osuttiin taskuun, mutta tavoitteenahan meillä oli osua keskelle ykköskeilaa, eli saadaan vieläkin siirtyä oikeammalle. Seuraavaksi kokeilemme rimaa 16. Nyt oltiin jo tosi lähellä, eli nyt voitaisiin päätellä, kun se meni pikkasen ykköskeilan vasemmalle puolelle osuma, niin oikea lähtöpaikka voisi olla rimalla 17. Osuma pitäisi tulla keskelle ykköskeilaa. Ja niinhän se tulikin, eli Sami löysi nollarimakseen riman 17. Nyt meillä on valmis systeemi. Henkilökohtaisen luvun voi laskea myös linjakeilailun kautta. Kun tiedetään, että ykköskeilan keskipiste on rimalla 20 ja kun vedetään siitä suora viiva kolmosmerkin kautta pallon lähtöpaikkaan, pallon keskipiste on silloin rimalla 14. Ja kun tähän lukuun lisätään Samin henkilökohtainen luku 3, saadaan sama lopputulos, eli vasemman jalan sisäsyrjä on tällöin rimalla 17. Tänä päivänä suositellaan, että kaikki yksittäiset keilat paikattaisiin paikkopallolla suoraan. Useamman kuin yhden keilan jäädessä käytetään harkintaa tilanteen ja olosuhteen mukaan. Kun me olemme löytäneet nollarimaa, mikä Samin tapauksessa oli rima 17, on meillä valmis systeemi. Eli siirtymät tulee aina 3, 6 tai 9 rimaa vastakkaiseen suuntaan keilasta. Eli 10 keilan jäädessä pystyyn siirtymä on suurin, eli se 9 rimaa vastakkaiseen suuntaan. Ja kun Samin nollarima oli 17 ja siihen lisätään 9 rimaa, Sami asettaa vasemman jalan sisäsyrjän rimalle 26, ottaa aluksi linjan suoraan, jolloin kyynärvarsi on 90 asteen kulmassa ja osoittaa suoraan. Ja nyt varpaita kääntämällä Sami hakee linjan pallosta suoran viivan kohti keilaa ja kaikki tapahtuu kohti keilaa. Pallo menee kolmosmerkin päältä ja osuu keskelle 10 keilaa. Huomioitava seikka on se, että mitä reunempana keila on, sitä enemmän rintamasuunta kääntyy kohti keilaa. Nyt kun pystyssä on keila numero 6, niin siirtymä on enää 6 rimaa, koska kutoskeila on jo hieman lähempänä ykköskeilaa. Nyt Sami menee nollarimalta, eli 17 siirtyy vasemmalle 6 rimaa, eli menee rimalle 23. Heilurin aloitus ja kaikki tapahtuu kohti keilaa. Pallo menee kolmosmerkin päältä ja osuu keskelle kutoskeilaa. Keila numero 3 ollessa pystyssä siirtymä on enää 3 rimaa vasemmalle, koska nyt ollaan jo lähellä sitä nollariman putkea eli ykköskeilaa. Sami asettaa tällöin vasemman jalan sisäsyrjän rimalle 20. Vastaavasti paikot vasemmalla puolella oleviin keiloihin samalla tavalla siirtymät, eli 7-keilan ollessa pystyssä 9 rimaa oikealle, 4, 6 rimaa, 2 tai 8, 3 rimaa. Nyt käytiin läpi 369 paikkojärjestelmä kolmosmerkistä. 369 paikkojärjestelmän etu on siinä, että se antaa anteeksi virheille jopa.
puhutaan 14 riman turvavyöhykkeestä. Eli sille alueelle, kun pallo saadaan suoraan paikattaessa yksittäisiä keiloja, niin keila kaatuu. 7- ja 10-keiloissakin turvavyöhyke pysyy noin 12 rimassa. Tätä samaa järjestelmää voi soveltaa myös nelosmerkistä. Eli etsitään se nollarima nelosmerkin kautta. Tähän lopuksi Sami näyttää vielä paikot nelosmerkin kautta. Useamman kuin yhden keilan jäädessä pystyyn etsi avainkeila. Avainkeila on se, johon pallo osuessaan kaataa koko kuvion. Ota siirtymä sen mukaan.